niin, elikkä siis tämä on tämä hampurilaisen unboxausvideo. Me olemme nyt Hesburgerissa. Avatkaamme se tästä näin ja katsokaa siellä suomi. Ne meni. Siis kattokaa nyt tätä sotkua. Katso, tässä on tämmöinen nam. Eikä siis kyseessä on Hesen terrosateria. Ihan hyvä, joo. Hinta 0 euroa. Hinta oli 0 euroa. Saatiin ilmaiseksi. Joo. Annetaan tälle hampurilaiselle arvosanaksi 3 kautta. Easy. No niin, ja sitten näihin ranskalaisiin, missä on tää grillimausetta. No niin, elikkä siis, joo, tollaista oranssimaskaa tässä. Näille hampurilaisille annan kyllä 3 kautta 5. Hampurilaisille. Ranskalaisille annetaan vaikka 5 kautta 5. Ja tää limsa. 0 kautta 3. Sinne meni. Elikkä siis sille me annamme arvosanan. Elikkä siis annamme sillekin arvosanaksi 4 kautta 5. Ja tuolle Aleksille me annamme arvosanaksi 10 kautta 5. No niin, nyt syömään. Ai niin, piti arvostella vielä ketsuppi. Siis tossahan noin. Maistuu perus Pirkan ketsupille, niin joo. Joo, sille annetaan arvosanaksi 0 kautta 5. CP-vammaisia.